Harvardin yliopiston suuri luentosali kuhisi innostuksesta. Tämän päivän vierailuluento oli poikkeuksellinen, sillä puhujana oli tohtori Gregory Wallis, yksi teoreettisen fysiikan kirkkaimmista nimistä. Salissa ei ollut yhtään vapaata paikkaa. Paikalle oli tullut opiskelijoita, professoreita, toimittajia ja vierailevia tutkijoita. Satojen silmäparien katseet kohdistuivat kiillotettuun puiseen puhujakorokkeeseen, jossa tohtori Wallis seisoi valmiina esittämään rohkean väitteensä. Hän seisoi ryhdikkäänä, harmaantuvat hiukset ja tarkkaan valittu puku antoivat hänelle vahvan auktoriteetin olemuksen. Hän kääntyi suuren liitutaulun puoleen ja piirsi nopeasti monimutkaisen yhtälön varmoin vedoin. Liitu rahisi taulua vasten, ja pian se oli täynnä symboleja, merkkejä ja kaavoja, jotka saivat monen pään pyörälle. Salissa vallitsi täydellinen hiljaisuus, kun kaikki yrittivät ymmärtää tuota matemaattista sokkeloa. Tämä, hän sanoi ja osoitti yhtälöä, on yksi modernin fysiikan suurimmista ratkaisemattomista ongelmista. Ja sanon teille tänään täysin varmana, että sitä ei voida ratkaista. Ei nykyisellä matematiikan tai fysiikan ymmärryksellämme. Salissa kuului hyväksyviä mutinoita. Monet nyökkäilivät. Jotkut kirjoittivat muistiinpanoja, toiset tuijottivat taulua silmät suurina yrittäen hahmottaa sen monimutkaisuutta. Tämä yhtälö oli vuosikymmenten ajan vaivannut maailman älykkäimpiä mieliä. Kukaan ei ollut onnistunut murtamaan sitä. Samaan aikaan, lähes huomaamattomana, aivan salin takaosassa istui pieni poika, vain 9-vuotias. Hänen jalkansa eivät yltäneet lattiaan asti. Hänellä oli yllään kulunut villapaita, ja hän näytti selvästi olevan väärässä paikassa, täynnä professoreita ja tohtoreita. Hänen nimensä oli Ian, eikä hän ollut Harvardin opiskelija. Hän odotti isäänsä, joka työskenteli rakennuksessa siivoojana. Tänä päivänä Ian oli pyytänyt saada tulla mukaan. Hän piti pientä muistikirjaa tiukasti kädessään. Tohtori Wallis piti dramaattisen tauon. Tämä ongelma on se, mitä kutsumme matemaattisesti mahdottomaksi ratkaista perinteisellä logiikalla. Onko kysymyksiä? Salissa oli hiljaista. Jopa parhaat opiskelijat, jotka normaalisti kilpailivat huomiosta, eivät uskaltaneet kyseenalaistaa professoria. Ja sitten, täysin yllättäen, pieni käsi nousi salin perältä. Katseet kääntyivät kohti poikaa. Tohtori Wallis hymyili puoliksi huvittuneena. Kyllä, nuori mies, mikä on kysymyksesi? Ian nousi seisomaan hieman hermostuneena. Voinko yrittää ratkaista sen? Salissa kulki naurun aalto. Jotkut nauroivat hyväntahtoisesti, toiset näyttivät ärsyyntyneiltä. Eräs mies kuiskasi, kuka päästi lapsen tänne. Professori naurahti. Poika, tämä ei ole arvoitus. Tämä on edistynyttä kvanttimekaniikkaa, mutta Ian ei istunut alas. Hän toisti rauhallisesti, voinko yrittää? Nauru vaimeni. Jokin pojan tasaisessa äänessä sai ihmiset hiljenemään. Tohtori Wallis katsoi häntä hetken, sitten viittasi taulua kohti. No niin, hän sanoi, hieman huumorilla. Katsotaanpa, mitä osaat. Ian käveli eteen. Koko sali seurasi häntä henkeään pidätellen. Hän otti liidun pieniin sormiinsa ja katsoi yhtälöä. Liitutaulu näytti valtavalta hänen edessään, mutta hän ei näyttänyt pelkäävän. Hän sulki silmänsä hetkeksi ja alkoi sitten kirjoittaa. Yksi rivi, sitten toinen. Luentosali, joka hetkeä aiemmin oli täynnä maailman huippuosaajia, oli nyt täysin hiljaa. Aika tuntui pysähtyneen. Liitu koputti kevyesti taulua vasten, kun Ian, 9-vuotias poika liian suurissa hihoissa ja vielä suuremmissa unelmissa, kirjoitti ratkaisunsa viimeiset rivit. Hänen kätensä vapisi hieman, ei pelosta, vaan ajatusten voimasta. Hän astui hitaasti taaksepäin ja tarkasteli kirjoittamaansa vielä kerran. Hetken ajan kukaan ei liikkunut. Tohtori Wallis, arvostettu professori, joka oli juuri julistanut ongelman mahdottomaksi, astui lähemmäs taulua. Hän sääti silmälasejaan ja kumartunut tutkimaan ratkaisua. Hänen katseensa liikkui riviltä toiselle, ja itsevarma ilme alkoi vaihtua epäuskoon. Tämä ei voi olla oikein, hän kuiskasi, enemmän itselleen kuin muille. Hän tarkisti uudelleen. Jokainen symboli, jokainen välivaihe, kaikki täsmäsi. Hän kääntyi ympäri sanattomana. Tämä ratkaisu on oikea. Itse asiassa se ei ole vain oikea.
Se on kaunis. Se lähestyy ongelmaa tavalla, jota en ole koskaan nähnyt. Salissa kuului hämmästyneitä huokauksia. Kamerat nousivat ilmaan. Puhelimet alkoivat tallentaa. Jotkut opiskelijat nousivat seisomaan nähdäkseen paremmin. Yleisö, joka oli hetki sitten nauranut, oli nyt täynnä kunnioitusta. Kuka opetti sinut tähän? Tohtori Wallace kysyi, äänessään ihailua ja nöyryyttä. Isäni, Ian vastasi hiljaa. Hän sanoi, että ongelmia pitää aina katsoa eri kulmasta. Hän ei voinut käydä koulua loppuun, mutta hän rakastaa numeroita. Hän siivosi täällä luokkahuoneita ja luki fysiikan kirjoja, jotka ihmiset heittivät pois. Kaikkien katseet kääntyivät salin takaosaan, jossa mies siivoojan asussa seisoi paikallaan, silmät kostuina. Se oli Ianin isä, herra Raman, joka oli vuosien ajan siivonnut näitä käytäviä hiljaa, ilman huomiota tai kiitosta. Sali räjähti aplodeihin, ei vain Ianille, vaan myös miehelle, joka oli kasvattanut Neron samalla kun työnsi siivouskärryjä maailman arvostetuimmassa yliopistossa. Tohtori Wallace käveli herra Ramanin luo ja ojensi kätensä. Herra, hän sanoi, te olette tehneet jotain, mihin minä en pystynyt. Te kasvatitte mielen, joka näkee rajojen yli. Kyyneleet nousivat herra Ramanin silmiin. Minä annoin hänelle vain rakkautta ja vähän liitua. Muutamassa päivässä Ianin tarina levisi ympäri maailmaa. Otsikot julistivat, Harvardin nuorin mieli ratkaisi mahdottoman. Haastattelupyynnöt tulvivat. Tiedelehdet halusivat puhua hänelle. Yliopistot tarjosivat stipendejä, mutta Ian pysyi vaatimattomana ja sanoi aina, isäni on suurin opettajani. Yhtälö, jota pidettiin mahdottomana, oli ratkaistu. Ei professorin toimesta, vaan lapsen, jolla ei ollut paikkaa luokkahuoneessa, vain sydän täynnä ihmetystä ja mieli vapaa rajoista. Ja niin salissa, joka oli rakennettu maailman älykkäimmille, juuri varjoista tullut poika ja hänen vaatimaton isänsä sytyttivät kirkkaimman valon kaikista.